No niin, hei kaikille. Tästä on oikein hyvä jatkaa eteenpäin. Eli mun nimi on tosiaan Anna Nikupeteri ja tulen tuolta Lapin yliopistosta yhteiskuntatieteiden tiedekunnasta ja työskentelen siellä tällä hetkellä sosiaalityöoppiaineessa tutkijana. Me ollaan tosiaan tehty Lapin maakunnassa, Lapin Lape-hankkeessa tutkimusta liittyen tässä Lape-hankkeessa tehtävään työhön. Eli meillä Lapissa on ollut tämä perhekeskustoimintamalli Lappiin, integroidut monitoimijaiset palvelut perheille -hanke. Ja nytten tosiaan kiitos, että ollaan saatu tulla tänne kertomaan tästä meidän tutkimuksesta alustavia havaintoja ja tuloksia. Tässä on lyhykäisyydessään tämä seuraavan puoluntisen esityksen sisältö, eli lähden liikkeelle siitä, että mistä me ollaan oltu tässä tutkimuksessa kiinnostuneita, mitä tutkimusaineistoja me ollaan kerätty, ja sitten erityisesti katson niitä tutkimusaineistoja tämän osallisuuden näkökulmasta. Ja lopuksi pohdin näitä osallisuuden mahdollisuuksia ja haasteita tämän esityksen otsikon mukaisesti. No, mistä me ollaan oikein oltu kiinnostuneita tässä tutkimuksessa? Eli tuossa on nyt tuo meidän johdatteleva tutkimuskysymys, että mitä lapsi- ja perhelähtöiselle tiedolle perustuva monitoimijainen yhteistyö ja sen johtaminen edellyttää. Eli me ollaan oltu kiinnostuneita tästä lasten, nuorten ja perheiden tiedosta, osallisuudesta, monitoimijaisesta yhteistyöstä ja sitten näistä johtamisen kysymyksistä. On laittanut tuohon tuon meidän monitieteisen tutkijatiimin. Ehkä, että mitä tuosta voisi nostaa esille, niin no ensinnäkin, että Laitisen Merja sosiaalityön professori on ollut tässä meillä vastuututkijana. Mutta että meillä on ollut tässä sosiaalityön lisäksi myös kasvatustieteistä, erityisesti luokanopettajakoulutuksesta, mutta sitten myös hallintotieteistä tutkijoita ja asiantuntijoita mukana. Ja tämä on osoittautunut oikeastaan aika hyväksi tämmöiseksi yhteistyökombinaatioksi, eli sosiaalityö, kasvatustiede ja hallintotiede. Ne on aika keskeisiä toimijoita tässä LAPE-palveluiden kehittämisessä. No sitten vähän avaan, että mitä me oikein tarkoitetaan tällä lapsi- ja perhelähtöisellä tiedolla monitoimijaisessa yhteistyössä ja miten me ollaan tässä meidän tutkimuskokonaisuudessamme määritelty. Lähtökohta on se, että tämä lapsi- ja perhelähtöinen tieto sen niin kuin konkretisoituu sen osallisuuden kautta ja tässä monitoimijaisessa yhteistyössä. Ja me ollaan ymmärretty tämä osallisuus tämmöisen niin kuin arjen osallisuutena ja sitten lasten, nuorten ja perheiden tämmöisen niin kuin palveluosallisuutena. Eli kun lapsi, nuori tai perhe voi kokea siinä omassa arjessaan sitä osallisuutta erilaisissa yhteisöissä, eri arjen ympäristöissä, niin se on tämmöistä niin kuin sosiaalista osallisuutta ja voi kokea sitä tunnetta siitä, että on osa jotakin. Ja sitten kun voi kokea olevansa siinä omissa arjen ympäristöissään osa jotain, niin se sitten voi mahdollistaa myös sitä palveluosallisuutta, eli voi olla myös tavallaan myös muissakin yhteisöissä ja erilaisissa yhteyksissä osallisena. Ja jotenkin taustalla on se tuo ajatus, että tämä osallisuus eri tasoilla, oli se sitten siellä yksilön omissa arjen yhteisöissä tai sitten näissä esimerkiksi palveluiden kehittämisessä, niin se lisää sitä yksilön hyvinvointia. No sitten monitoimijainen yhteistyö. Me ollaan lähdetty sitä määrittämään, että se on tämmöistä jaettua tietoa ja asiantuntijuutta. Ja siinä lapset, nuoret ja vanhemmat tai perheet voi saada sitten erilaisia kehittäjä- ja vaikuttaja-asiakkaiden rooleja. Ja siinä on keskeistä tämä tiedon tuottamisen kumppanuuden ajatus. Eli lapset, nuoret ja perheet nähdään ihan tasavertaisina tiedon tuottajien ammattilaisten rinnalla. Ja jotta tämmöinen monitoiminen yhteistyö voisi olla onnistunutta, niin se edellyttää sitten niin ammattilaisten näkökulmasta sitä, että he muodostaa yhteistyösuhteista toisten ammattilaisten kanssa yli sektorirajojen, mutta myös niitä yhteistyösuhteita suhteessa sitten lapsiin, nuoriin ja perheisiin. Sitten voisin seuraavaksi vähän kuvata näitä tutkimusaineistoja, mitä me ollaan kerätty tämän hankkeen aikana. Eli me ollaan kerätty erilaisia aineistoja nyt viime keväänä. Ja tässä jotenkin lähtökohtana on ollut se lapsi- ja perhelähtöisen tiedon ja se osallisuuden ajatus. Ollaan kerätty laadullista ja määrällistä aineistoa. Jos lähden avaamaan tuota laadullista aineistoa, niin siellä on ylimpänä asiakkaiden yksilöpari- ja ryhmähaastattelut. Ja se sisältää kehittäjäasiakkaiden, kokemusasiantuntijoiden ja muiden palveluiden kehittämisestä kiinnostuneiden kokemuksia. Heitä on ollut yhteensä 18, joita on haastateltu. Sitten me ollaan kerätty esikouluikäisiltä 5-6-vuotiailta lapsilta päiväkodeissa ryhmissä aineistoa keskustelemalla heidän kanssa. Näitä päiväkoti-ikäisiä lapsia oli yhteensä 63. Sitten ollaan kerätty 4-5-luokkalaisilta koululaisilta lapsilta ryhmissä aineistoa ja heitä on yhteensä 52.
Ja sitten ollaan lisäksi kerätty tämmöisen modinäkökulmaisuuden varmistamiseksi myös ammattilaisilta aineistoa. Tämä ammattilaisten aineistokokonaisuus sisältää sitten ja niitä ammattilaisia, jotka työskentelee lasten nuorten perheiden kanssa, ja sitten esimiehiä ja johtavia viranhaltijoita. Ja nämä on työskennellyt eri sektoreilla LAPE-palveluiden yhteydessä. Näiden laadullisten aineistojen lisäksi me ollaan kerätty määrällistä aineistoa, eli toteutettiin 2 kyselyä tuossa viime keväänä. Toinen oli vanhempien hyvinvointi- ja osallisuuskysely ja toinen sitten nuorten hyvinvointi- ja osallisuuskysely. Tämä nuorten hyvinvointi- ja osallisuuskysely kohdennettiin 9-luokkaisille nuorille tuolla me Lapissa. Lähden nyt seuraavaksi tarkemmin vähän avaamaan, että mitä me ollaan näistä niin kuin havaittu näistä eri aineistokokonaisuuksista tämän osallisuuden näkökulmasta. Ja me ollaan vähän näitä eri aineistoja lähestytty myös erilaisilla kysymyksen asetteluilla. Voitaisiin lähteä liikkeelle tuosta nuorten kyselystä. Eli toteutettiin tosiaan yhteistyössä Pohjois-Suomen sosiaalialan osaamiskeskuksen kanssa viime keväänä tuo 9-luokkalaisten nuorten kysely, eli 15-16-vuotiaille nuorille. Heitä vastasi yhteensä 440 nuorta. Ne kyselyn teemat käsitteli aika laajasti sitä nuorten arkea, vapaa-aikaa, harrastuksia, perhesuhteita, arjen sujuvuutta, koulunkäyntiä. Ja yksi keskeinen teema oli tämä osallisuus ja vaikuttaminen. Ja nyt nimenomaan katson tätä osallisuus ja vaikuttamisen teemaa, että mitä semmoisen meidän näkökulmasta kiinnostavia havaintoja sieltä on tullut esille. Tuossa on linkki tuonne sosiaalikollegan sivulle, mistä näkee semmoisen parisivuisen tiedotteen näistä keskeisistä havainnoista liittyen tähän osallisuuteen ja vaikuttamiseen. Ja erityisesti sitten etäpäässä olijat voi sen nyt sitten vaikka klikata auki halutessaan. No, mitäs nuoret ajattelee palveluiden kehittämisestä? Tämän kyselyn mukaan 40% nuorista on sitä mieltä, että nuorten asiantuntijuutta palveluiden kehittämisessä hyödynnetään liian vähän. Lähes saman verran, eli 30% nuorista saa vain harvoin tai ei juuri koskaan tietoa siitä, miten nuorille suunnattuja palveluja kehitetään tai miten niiden kehittämiseen osallistutaan. Ja jälleen noin 40% nuorista saa vain harvoin tai ei juuri koskaan vaikuttamismahdollisuuksia tai kannustusta osallistumiseen. Mutta kaikkien näiden sitten vastenparina on nämä, että noin joka kolmas nuorista niin kokee, että heillä on näkemystä palveluiden kehittämiseen ja heillä on halua vaikuttaa palveluihin. Ja noin joka viidennellä nuorella on aikaa ja voimavaroja osallistua. Eli ehkä jos tästä niin kuin tiivistää, mikä tässä niin kuin se keskeinen viesti meille ehkä on, niin nuoret tarvitsee lisää tietoa siitä, että mikä se heidän rooli on tässä palveluiden kehittämisessä ja miten he voisivat osallistua. Et siellä on iso potentiaali nuoria, jotka voisivat olla kiinnostuneita osallistumaan palveluiden kehittämiseen. No sitten avovastauksista poimin tuohon turkoosilla värillä, että miten nuoret haluaa osallistua palveluiden kehittämiseen, niin siellä toistuu usein sen tyyppiset asiat, että se on projektiluontoista, esimerkiksi syrjäkutapahtumat ja sitten erityisesti nuorille suunnatut palvelut. Että ne oli semmoisia keskeisiä toistuvia asioita, mihin nuoret haluaisivat sitten osallistua. No sitten jos katsotaan tätä perheiden hyvinvointi- ja osallisuuskyselyä, joka suunnattiin siis lappilaisille vanhemmille ja huoltajille viime keväänä. Tähän saatiin vastaajia 273 vanhempaa tai huoltajaa. Ja tässä oli hyvin samantyyppiset teemat kuin tuossa nuorten kyselyssä, eli arkeen, tukiverkkoon tai sosiaalisiin suhteisiin liittyen, hyvinvointiin, vapaa-aikaan. No tässä oli sitten tuo parisuhde yksi teemakokonaisuus myös, mitä ei ollut nuorten kyselyssä. Ja tässäkin yksi tuo keskeinen teema oli tuo osallisuus ja vaikuttaminen lapsi- ja perhepalveluissa. Ja tuossa on jälleen tuo linkki sosiaalikollegan sivuille, johon ollaan koottu semmoisen tiedotteenomaisesti tämmöisiä keskeisiä havaintoja ja tuloksia tästä kyselystä, nimenomaan tämän osallisuuden ja vaikuttamisen näkökulmasta. No tässä sitten vähän näitä vanhempien palvelukokemuksia. Eli noin joka neljännes vanhemmista kokee, ettei sitä omaa tarvetta ole ymmärretty, ja joka viides, ettei lapsen tarvetta ole ymmärretty kunnolla, kun on lähdetty hakemaan sitä apua tai tukea. Vajaa neljännes vanhemmista tai huoltajista kokee, että ammattilaisten työskentelytavat ei ole mahdollistanut sitä osallisuutta omassa asiassa tai siinä lapsen asiassa.
Lisäksi 31% vanhemmista kokee, että ongelmat auttavien tahojen välisessä yhteistyössä on estänyt sitä avunsaantia varhaisessa vaiheessa vähintään jonkin verran. Ja 37% kokee, että ei ole saanut riittävästi tietoa, kuinka se oma asia etenee auttavien tahojen välisessä yhteistyössä. Nämä ehkä viestii sitten siitä, että edelleen on kehittämistä siinä, että miten lapset, nuoret, perheet voisivat tulla tai vanhemmat voisivat tulla paremmin kuulluiksi, kun lähtevät hakemaan apua joko itselle tai sitten lapsille. Ja myös toisaalta sitten siitä, että on tärkeää, että ammattilaiset tiedottaa sitä heidän, miten se kunkin asiakkaan asia sitten etenee siellä asiakkuusprosesseissa eteenpäin. Eli tämmöistä niin kuin tiedottamiseen liittyvää asiaa. Tuo on sitten koottu tämmöisiä keskeisiä teemoja, jotka toistuu näiden vanhempien kyselyjen avovastauksissa, että miten vanhempien tai mitkä asiat edistäisi avun ja tarpeiden kohtaamista. Sieltä nousee tämä ennakkoluuloton kuunteleminen, yhdessä tekeminen, yhdessä ratkaisujen etsiminen ja parempi tämmöinen yksilöllinen perheiden kohtaaminen ja se perheen kokonaistilanteen huomioiminen. No, palveluiden kehittämisen näkökulmasta niin vanhemmat tai huoltajat, niin 60% heillä on ainakin toisinaan aikaa ja halua palveluiden kehittämiseen. Ja tämä on aika iso määrä, jos ajatellaan sillä meillä Lapissakin, että siellä on iso tuommoinen voimavara, jotka voisi osallistua tähän palveluiden kehittämiseen ihan samalla tavalla kuin oli niissä 9-luokkalaisissa nuorissa. Että miten me saataisiin paremmin sitten heidät mukaan tähän yhteiseen kehittämistyöhön. No, sitten oli yksi kohta, että mitkä voisivat olla niitä mieluisia osallistumisen tapoja vaikuttaa ja kehittää palveluita. Tässä vanhemmat saivat valita useamman eri kohdan. Niin kyselyihin osallistuminen sai eniten ääniä, eli tämmöiset niin anonyymit osallistumisen tavat, mutta sitten myös nämä keskustelutilaisuudet ja keskustelut palvelutilanteissa, eli tämmöiset dialogisemmat osallistumisen tavat ja vaikuttamisen tavat. Tuossa on sitten pari otetta sieltä avovastauksista, ja no tuossa ensimmäisessä ehkä tulee se ajatus, että ammattilaisten asenteiden muuttaminen siihen suuntaan, että ei nähdä niin, että tekee vain sitä tai pysyy vain siinä omassa työnkuvassaan, vaan että tehdään yhteistyötä ja huomioidaan se ja ymmärretään se perhe tämmöisenä kokonaisuutena sen sijaan, että yksilön elämä nähtäisi jotenkin tämmöisenä niin kuin sektoroituneena eri osa-alueille. Ja toinen sitaatti sitten kuvasta, että kunnallista päätöksentekoa, ja jotta tämä vaikuttaminen olisi lapsiperheellä aidosti mahdollista, niin he tarvitsevat hyvissä ajoin tietoa siitä, että miten he voivat osallistua ja mikä se heidän rooli tässä kehittämistyössä voisi olla. No sitten jos mennään siihen lasten aineistoon, eli se sisälti yhteensä, oliko se noin yhteensä 115, kuitenkin yli 100 päiväkotilapsen ja 4-5-luokkalaisen koululaisen aineistona. Ollaan niitä nyt lähdetty tämmöisenä yhtenä aineistokokonaisuutena käymään läpi ja ollaan lähestytty tämmöisen hyvinvointitiedon käsitteen kautta tätä lasten aineistoa. Ja me nähdään, että tämmöinen niin kuin lasten hyvinvointitieto on väylä sitten siihen heidän osallisuuteen. Esimerkiksi Susanna Helavirta on käyttänyt väitöskirjassaan tätä hyvinvointitiedon käsitettä ja se tarkoittaa siis sitä, että me nähdään, että lapsilla on tietoa siitä arjestaan. Me nähdään, että he ovat asianosaisia niissä omissa asioissaan ja että he ovat asiantuntijoita. Eli tämmöisiä aktiivisia toimijoita. Sieltä aineistosta ollaan tosiaan lähdetty hakemaan tämmöisiä narratiiveja tai tämmöisiä kertomuksia tai kerronnan tapoja, että mistä nämä lapset oikeastaan puhuu. Niin yksi tämmöinen, mikä sieltä on tunnistettavissa, on tämmöinen rauhan ja hyvän olon narratiivi. Niin kuin tuo aineisto jotenkin kuvastaa, niin lapset toivoo, että on kotona rauhallista, ei riidellä, ei puhuta kovaan ääneen ja ollaan niin yhdessä, ollaan koko perhe yhdessä kotona ja on niin semmoinen hyvä sosiaalinen ilmapiiri siellä kotona. No toinen tämmöinen narratiivi, mikä on tunnistettavissa sieltä lasten aineistosta, on tämmöinen kuulluksi ja ymmärretyksi tulemisen narratiivi. Eli siellä selkeästi tulee se, että lapsilla on toive siitä, että vanhemmat pysähtyisivät kuuntelemaan heitä ja olisi läsnä, jotta ei lapset saisi kertoa sen oman kokemuksensa ja jakaa niitä arjen asioita.
tuossa tuo lapsi sanoi, että ettei vaan aikuiset koko ajan puhuisi vaikka puhelimessa tai tekisi semmoista. Ja tämä oli aika kiinnostavaa, mikä sieltä aineistosta tuli esille, että lapset aika lailla kritisoi sitä puhelimen käyttöä erilaisten teknologisten välineiden käyttöä. Eli he kaipaa sitä suoraa läsnäoloa ja kohtaamista. No kolmas tuommoinen jäsennys, mikä on tunnistettavissa sieltä aineistosta, on tämmöisen kavennetun tietäjyyden ja toimijuuden narratiivi. Ja se sitten viittaa siihen, että mitkä meillä on ne mahdollisuudet hyödyntää tätä lasten tietoa. Ja niin kuin tässä tämä lapsi, 5-6-vuotias lapsi sanoi, ja sitten mä tiedän, että aikuiset ei tiedä sitä, että lapsillekin pitää antaa joskus tilaisuus päättää. Eli lapset kyllä näkee itsensä tämmöisenä toimijoina ja tietäjinä, mutta minkä verran me aikuisina sitten mahdollistetaan loppujen lopuksi tieto heille. Neljäs jäsennys, mikä on tunnistettavissa, on tämmöinen toiveiden ja innostuneen ideoinnin narratiivi. Aineistossa lapset näyttäytyy tämmöisinä ideoijina ja tämmöisinä innokkaina toimijoina. Heillä on paljon ajatuksia siitä, miten voitaisiin kehittää esimerkiksi kouluympäristöä tai päiväkotia. Ja niin kuin näissä aineistotteissa tulee esille, esimerkiksi tämä, miten voitaisiin välituntipihaa kunnostaa. Ja myös nämä koulukiusaamiseen liittyvät kysymykset, miten voitaisiin ehkäistä sitä, ettei koulussa syntyisi näitä kiusaamistilanteita. No sitten jos mennään tähän asiakkaiden aineistokokonaisuuteen, eli tämä sisälsi yhteensä 18 kokemusasiantuntijan, kehittäjäasiakkaan tai muun palveluiden kehittämisestä kiinnostuneen yksilöpari- tai ryhmähaastattelut. Ja tälle me ollaan ehditty tekemään vasta hyvin tämmöistä niin kuin alustavaa jäsennystä tälle aineistolle. Ja tätä nyt meidän pitää lähteä edelleen jatkamaan ja työstämään eteenpäin. Mutta että me ollaan lähestytty tätä aineistoa tämmöisen niin kuin saavutettavuuden käsitteen kautta. Ja ajatus se, että me nähdään, että tämä saavutettavuus on väylä sitten siihen osallisuuteen. Tämä saavutettavuus viittaa siis niin palveluiden saavutettavuuteen, mutta ei niinkään tai ei pelkästään siihen fyysiseen tai maantieteelliseen saavutettavuuteen, vaan myös sitten semmoisen niin sosiaaliseen palveluiden saavutettavuuteen ja tämmöiseen niin tiedolliseen palveluiden saavutettavuuteen. Yksi teema, mikä sieltä aineistosta nousee esille, on tämä tasavertaiset osallistumisen mahdollisuudet. Eli kyllä asiakkaat tai tutkimuksessa osallistuneet näkee tärkeänä sen, että asui sitten missä päin maakuntaa tahansa, oli minkälainen kulttuuritausta tahansa, oli minkälaiset kommunikointitaidot esimerkiksi perheen lapsilla ja nuorilla tahansa, niin on tärkeää, että kaikilla olisi ne tasavertaiset osallistumisen mahdollisuudet. Niin niissä omissa asiakasprosesseissa kuin myös sitten palveluiden kehittämisessä. Ja yksi toinen kiinnostava teema myös, mikä täältä nousi esille, on tämä palveluiden lähelläolo. Ja se jotenkin viittaa siihen, mitä tässä tämä yksi kehittäjäasiakkaan aineistote kuvastaa, että on tavallaan tieto siitä, että ne palvelut on olemassa ja voi luottaa siihen, että sitä apua saa, vaikka sitä nyt ei ehkä tällä hetkellä juuri tarviskaan tai ei ehkä välttämättä juuri saa, mutta että tietää, että se palvelu on saatavilla. Kolmas teema, mikä sieltä nousi, on tämmöiset kaikille yhteiset avun ja tuen tarpeet versus erityiset tuen tarpeet. Ja tämä niin tulee siellä aineistossa esimerkiksi esille tämmöisen stigman ja häpeän kautta. Ja tämä niin viittaa myös sitten siihen, että nyt kun ollaan kehitetty näitä perhekeskuksia ja ollaan edelleen niitä kehittämässä, niin kyllä näyttäytyy tärkeänä, että siellä on niitä matalan kynnyksen kohtaamispaikkoja ja että kaikki perheet tavallaan astuu sitä samasta ovesta sisään, ettei leimauduta tai tule semmoista jonkun tietyn palvelun käyttäjän stigmaa. Ja tämä siitäkin huolimatta, että vaikka näissä perhekeskuksissa olisi myös niitä erityisiä tai erityistä tukea tai erityisiä palveluita. Sitten tuommoinen neljäs teema, mikä on löydettävissä, on tämmöisen yhteisön ja vertaisten tuki, se näyttäytyy tosi tärkeänä. Ja tämä tulee esille erityisesti sen tiedon näkökulmasta, eli yhteisön ja vertaisten kautta voi saada tietoa niistä palveluista, jotta ne on ylipäätänsä sitten saavutettavissa ja saatavilla. Ja esimerkiksi korostuu aineistosta maahanmuuttajataustasten kokemukset, että miten he saa ylipäätänsä tietoa siitä palveluista. Ja tässä niin kuin muut maahanmuuttajat, jotka on ehkä kauemmin ollut jo maassa, niin heillä on tietoa suomalaisesta palvelujärjestelmästä,
mutta myös totta kai sitten niin kuin suomalaisten kunnan asukkaiden rooli ja tärkeys siinä, että he kertoisivat, että mitä palveluita voisi minkäkinlaisia ongelmia sitten saada tällä tietyllä paikkakunnalla. Ja yksi keskeinen teema saavutettavuuden näkökulmasta on tämä asiakaslähtöisyys ja se esimerkiksi tämän niin kuin kohtaamisen kautta. Ja että voi liittyen osaltaan niin kuin tavallaan tuohon palveluiden lähellä olon ajatukseen, eli voi kokea tulleensa kohdatuksi, että tavallaan niin kuin ikään kuin henkisellä tasolla saa sen palvelun ja sen, saa sen semmoisen niin kuin tyydyttävän osallisuuden kokemuksen. No sitten jos siirrytään tähän johtajien ja esimiesten aineistoon, eli tämä sisälsi yhteensä 18 johtavan viranhaltijan ja esimiehen yksilö- ja fokusryhmähaastatteluita. Nämä edusti eri sektoreita, että yrittiin hakemaan mahdollisimman moninaista näkökulmaa tähän lapsi- ja perhepalveluihin. Ja heiltä kun kerättiin aineistoa, niin oltiin kiinnostuneita sitten asiakkaiden osallisuudesta, heidän tiedosta ja miten heidän tietoaan hyödynnetään palveluiden kehittämisessä ja mikä rooli johtamisella on tässä lapsi- ja perhepalveluiden kehittämisessä ja erityisesti niin, että niissä huomioitaisiin paremmin nämä asiakkaat ja palveluiden käyttäjät. Tämän aineiston mukaan, niin, tai me ollaan lähdetty jäsentämään tätä aineistoa tämän niin kuin kokemustiedon käsitteen kautta, eli lasten, nuorten ja perheiden tiedon kautta, ja se näyttäytyy tämmöisenä niin kuin monivaiheisena prosessina. Aineistossa tulee esille, että tietoa kerätään asiakkaalta määrällisesti ja laadullisesti. Erityisesti monet koki, että tätä määrällistä tietoa niinkin on jo ihan hyvin saatavilla. On näitä valtakunnallisia paikallisia kyselyitä, esimerkiksi kouluterveyskysely, josta saa sitten myös kuntakohtaista tietoa. Mutta se, että mikä siinä tuli tämmöisenä ongelmakohtana, niin tarvitaan lisää tämmöisiä laadullisen aineiston keruun tapoja. Eli miten me voitaisiin paremmin kerätä sitä tietoa lasten, nuorten ja perheiden arjesta ihan niissä luonnollisissa ympäristöissä, joissa he niin kuin viettää aikaa. Ja siinä korostuu juuri sen niin kuin ammattilaisten tärkeys niin kuin havainnoida sitä lasten, nuorten ja perheiden arkea. No sitten toinen vaihe, miten tämä kokemustieto etenee, niin on tämä tiedon jakaminen ja jalostaminen. Ja tämä on niin kuin näyttäytynyt tässä aineistossa kriittisenä pisteenä. Eli tulee esille, että ei ole vielä tarpeeksi tiloja, jossa sitä kokemustietoa voidaan jakaa yhdessä ammattilaisten ja asiakkaiden kanssa. Että tavallaan, että mitä sille tiedolle sitten tehdään, kun sitä kerätään. Että käytetäänkö oikeasti niitä valtakunnallisten kyselyiden tuloksia. Ja miten, jos lähdetään keräämään systemaattisemmin tämmöistä niin kuin laadullista tietoa sieltä arjen ympäristöistä, niin mitä sille tiedolle sitten tehdään? Miten me lähdetään sitä jalostamaan monitoimijaisesti eteenpäin? Ja kolmas vaihe, mikä tältä aineistossa tulee esille, on tämä tiedon hyödyntämisen vaihe. Eli sitten tavallaan, kun ollaan kerätty tietoa, ollaan yhdessä käsitelty sitä tietoa, jaettu se eri näkökulmista käsiin, niin miten sitten reagoidaan? Mitkä ne on ne toimenpiteet, mitä me tehdään näille asioille? Ja myös tässä tulee aineistossa esille se, että asiakkaiden näkemykset ja ammattilaisten arjen havainnot, ne ei etene vielä riittävän usein toimenpiteiksi. Ja yksi teema tässä oli myös tämä johtaminen ja se näyttäytyy keskeisenä tässä lasten, nuorten ja perheiden tiedon aseman vahvistamisessa. Ja se tulee esille nimenomaan tämmöisen niin kuin tutkivaan toimintakulttuuriin kannustamisena ja sen ylläpitämisenä ja sen luomisena. Ja tämmöisen niin kuin tahtotilan luomisena sille, että nähdään ne asiakkaat, lapset, nuoret ja perheet tärkeinä osallistujina näissä palveluiden kehittämisessä. Ja tähän liittyy myös tämmöisen niin kuin yhteistyötä tukevien rakenteiden muodostaminen. Esimerkiksi tämmöisen niin kuin strategian tasolla. Eli tämmöinen asiakkaiden osallisuus olisi tämmöinen niin kuin avoimeksi kirjattu periaate jossakin organisaatiossa esimerkiksi. Ja myös tämä budjetointi, eli nähdään nämä kunnan budjetointiasiat niin kuin tämmöisen sektorirajat ylittävänä kysymyksenä, jota yhdistää se lapsen etu ja perheiden hyvinvointi. Ei niinkään yksistään sen oman alan tai oman niin kuin sektorin näkökulmasta. Ja tämä se toki edellyttää, että esimiehet ja johtajat tekevät sitä yhteistyötä yli sektorirajojen. No sitten tähän loppuun on kolme tämmöisiä osallisuuden mahdollisuuksia ja
haasteita. Ja ollaan itse asiassa juuri, mistä äskeisessä puheenvuorossa mainittiin, tämä THL:n julkaisu uudistuva lastensuojelu kohti asiakkaiden ja ammattilaisten yhteistoimintaa. Niin ollaan julkaistu siinä artikkeli tai teksti, ja siinä vähän jäsennetty tätä osallisuuden edellytyksiä tämmöisten niin kuin mahdollisuuksien ja haasteiden näkökulmasta. Ja yksi tämmöinen keskeinen teema siellä on tämä tieto. Ja se tulee oikeastaan näissä kaikissa aineistoissa esille. Miten asiakkaat, lapset, nuoret ja perheet saa tietoa niistä osallistumisen mahdollisuuksista, mutta myös, että miten ne asiat etenee siinä omassa asiakasprosessissa, tiedon kulku ammattilaisten välillä. Niin kuin tuli esille siinä vanhempien kyselyssä, että on edelleen petrattavaa siinä, että miten informoidaan perheitä siitä, että miten se asia nyt etenee eteenpäin. Ja sitten tämä tiedottaminen. Eli sitten kun osallistutaan palveluiden kehittämiseen, niin on tärkeää kertoa ja tiedottaa siitä, että no mitä sille asialle on tehty, onko edetty toimenpiteiksi asti. Tähän liittyy sitten myös nämä osallistumisen väylät, mitkä nousee keskeisenä. Eli tarvitaan edelleen näitä erilaisia osallistumisen väyliä. On niitä, tärkeitä on niitä kyselyitä, mutta sitten myös näitä dialogisempia menetelmiä, jotta tavoitettaisiin mahdollisimman hyvin erilaisissa elämäntilanteissa olevat lapset, nuoret ja perheet ja eri-ikäiset lapset ja nuoret ja perheet. Kannustaminen on myös yksi keskeinen teema. On tärkeää, että ammattilaiset kannustaa asiakkaita osallisuuteen, mutta myös toisinpäin. Eli että asiakkailla on keskeinen rooli siinä, että he rohkaisevat ammattilaisia tekemään sitä yhteistyötä ja astumaan siitä omasta asiantuntijaprofessiostaan ulos. Ja toki se tässä johtajien merkitys, jotka luovat tavallaan siihen sitä toimintakulttuuria ja tahtotilaa tehdä sitä yhteistyötä asiakkaiden kanssa ja lisätä sitä osallisuutta. Ja sitten yksi keskeinen mahdollisuus ja haaste on tämä perhelähtöisyys. Eli tunnistaa se perheen yksilöllisyys ja ainutlaatuisuus. Ja on tärkeää, että perheitä tuetaan kokonaisuutena, vaikka siellä olisi vain ehkä se yksi lapsi, joka tarvitsee sitä erityistä tukea. Ja näitä oikeastaan teemoja yhdistää sitten tämä kohtaamisen ja yhdenvertaisuuden kysymys, joka läpäisee kyllä kaikkia näitä meidän tutkimusaineistoja. Eli meidän aineistossa tämä kohtaaminen näyttäytyy ennen kaikkea tämmöisenä ehkä viestinnällisenä ja kommunikaatioon liittyvänä kysymyksenä, ei niinkään resurssikysymyksenä, että onko jollakin ammattilaisella aikaa riittävästi kohdata se joku tietty asiakasperhe, vaan enemmänkin se sisältö, että miten sitä lähdetään rakentamaan, sitä vuorovaikutusta siinä kohtaamistilanteessa. Ja myös tämä yhdenvertaisuus, eli riippumatta siitä, missä asuu, asuuko jollakin pääkaupunkiseudulla vai haja-asutusalueella, niin kaikilla tulisi olla yhtäläiset mahdollisuudet osallistua. Ja myös lapsilla, nuorilla ja vanhemmilla, heilläkin tulisi olla yhtäläiset mahdollisuudet osallistua. Ja myös riippumatta siitä, että mikä se kulttuuritausta tai kieli on. Kiitoksia. Tässä oli tämä meidän osuus. Joo, halusin vaan kommentoida kehittäjäasiakkaana, että siellä tuli tosi paljon esille just niin kuin tosi tunnistettavia asioita niin kuin omassakin elämässä, mitä oli ne kyselyt. Eli se ei olekaan pelkästään minä ja meidän perhe, vaan se on ihan laaja käsitys niin kuin monessa perheessä, just tämä avun saanti, tarve, kaikki mikä kohtaa siellä. Että toivottavasti sille pystytään tekemään nyt sitten jotain, että... Kiitoksia. Mä oon Marjo Alatalo, pääkaupunkiseudulta kehittämissuunnittelija. Ja tuo on minun mielestä tosi kiinnostava tämä teidän nämä selvitykset ja tutkimus. Ja tämä liippaa oikeastaan teiltäkin edustajani semmoiseen monialaisen arvioinnin työrukkaseen, missä on mietitty niin kuin, muun muassa semmoista ideaa, että olisi niin kuin, kehitettäisiin semmoista niin kuin, kaikille perheille ja nuorille lapsillekin käytettävissä olevaa semmoista arviointityökalua, mikä voisi niin kuin, osaltaan tehdä avoimemmaksi sen, että miten niin kuin arvioidaan sitä tuen tarvetta ja miten sitä tehdään yhdessä sitä niin kuin arviointia, että mitä meidän perheelle kuuluu, missä, mitkä asiat meillä on hyvin ja mitkä ehkä on semmoisia niin kuin asioita, mihin tarvitsisi tukea ja siihen voisi kytkeä niin kuin tietoa palveluistakin, että se olisi tämmöinen niin kuin verkkomalli. Niin mulla tuli mieleen, että nämä, niin kuin osaltaan nämä tulokset niin kuin perustelee sitä, että me tarvittaisiin ton tyyppistä työkalua. Ja, mutta tuli myös mieleen, että onko teillä keskusteltu, kun teillä on nyt hyvät tulokset tässä näin, niin onko teillä tullut siellä niin kuin ideoita siitä, että no miten sitä voisi niin kuin käytännössä sitten parantaa sitä kokemusta siitä, että jos nimenomaan se, että jos kokee, että ei ole ymmärretty sitä omaa tuen tarvetta niin kuin
että se on aika keskeinen ydinasia. Mutta mulla tuli mieleen, että tämä tämmöinen niin kuin työkalukehittäminen voisi olla yksi semmoinen, millä sitä voisi edistää. Että se, niin kuin, ihan niissä yksittäisissä palvelukohtaamisissa niin parannettaisiin sitä, että se asiantuntija ei ole niin kuin tavallaan puolesta tietäjä, vaan saataisiin sitä lasten ja nuorten ja perheiden ja vanhempien omaa tietoa, niin kuin kuulta sitä vahvemmin. Haluatko se kompata? Joo, ja sitten tuossa, että mikä perheellä on hyvin, niin mulla tuli mieleen, että onko kukaan koskaan niin kuin kysynyt edes meiltä, että mikä teillä on hyvin? Että niin kuin ongelmia puidaan ja mietitään ja ihmetellään ja huolia ja miten se äiti nyt jaksaa ja pärjää, mutta että mikä meillä on hyvin? Että onhan meillä hirveästi asioita hyvin, mutta että painuuko ne kaikki sinne huolia ja murheiden alle, mitä yritetään sitten setviä ja pohtia, että niin. Kiitos kommentista. Ihan vaan lyhyesti voin todeta, että kiinnostavia hyviä kommentteja ja on tärkeää tehdä tosiaan tutkimusta myös tuosta näkökulmasta, mitkä niin kuin perheissä on ne asiat hyvin ja missä niin kuin palvelujärjestelmä on onnistunut. Ja sen liittyen tuohon arviointityön kaluun, niin se on varmasti tosi hyvä juttu ja hyvä, että sitä ollaan kehittämässä. No, miten niin kuin voisi tulla kuulluksi paremmin, niin no nyt äkkiseltään tulee mieleen se kohtaaminen, että jotenkin, että se osallisuus näyttäytyy, että vaikka se asia ei ehkä siinä asiakastilanteessa, kohtaamistilanteessa ratkea, mutta että jotenkin, että siinä voi se lapsi, nuori tai perhe kokea, että hän on niin kuin tullut kuulluksi ja kohdatuksi ja hänet on niin kuin ymmärretty. Ja se on varmaan joku tämmöinen vuorovaikutuksellinen asia ja haastava myös ammattilaisille siinä mielessä, että joutuu ehkä astumaan myös osittain ulos sitä omasta sitä professionaalisesta positiosta ja niin kuin olemaan vielä avoimempi suhteessa sitten asiakkaisiin.